Oi, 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 napero. Sitten jatkuu. Nyt mennään niihin kertoihin, missä eikö mennä. Joo, nyt on 2x. Ja vielä mennään 3x. Come on, connectaa. Connectaa, mennään 5x. Let's go. Ja vielä mennään 10x. 10x mennään. Come on. Pam. Kärvähdä, kärvähdä. Ja no, osu sieltä kallet vielä, mutta eikö se ollut kuin 20. Ei osunut tarpeeksi isosti. 146. Vielä jatkuu, vielä jatkuu. Ja ässät sieltä, pam! Ja nyt kärvähti, nyt kärvähti. Se on läskiäisi. Läskiäis hommii, vielä jatkuu. Vielä lisää. Boom! Boom! Se on 500x! Se on 500x! Se on 500x! Come on! Pow! 570. Siihen jäätiin, mut kyllä! Ymmärsin Vousala. Mulla on tämmönen huono hetkellä vai? Sieltä paukahtaa. Pow!